Kun puhumme hautapaikasta, on kyseessä vain ja viimeinen leposija. Paikka, jonne voi mennä muistelemaan pois nukkuneen läheisen kanssa vietettyjä yhteisiä hetkiä ja asioita, joihin hän on mahdollisesti vaikuttanut omassa elämässä. Yleisin vaihtoehto on oma hautapaikka hautausmaalta, jonne asennetaan muistomerkki, kuten hautakivi. Hautakivi on pysyvä muistomerkki ja sen suunnittelussa voi pyrkiä tuomaan esiin pois nukkuneen läheisen piirteitä, millainen hän oli ihmisenä. Pitikö hän koristeellisista vai pelkistetyistä asioista, vai oliko hän kenties persoonalta enemmän suoraviivainen? Muistomerkki ei aina tarkoita hautakiveä, se voi olla hautausmaan kaavoitusten salliessa myös rautaristi tai muu kriteerit täyttävä merkki. Mikäli urna on haudattu omalle maalle, ei mikään estä muistomerkiksi istuttamasta esimerkiksi puuta. Puu itsessään ei täytä muistomerkin muotovaatimuksia, joten istutusta varten ei tarvitse perustaa virallista hautapaikkaa, vaikka urna sen alle olisikin aikanaan haudattu. Yhtä arvokas vaihtoehto viimeiselle leposijalle on urnan sirottelu tai urnan hautaaminen muistolehtoon. Tämä on yleinen muistopaikka monille, jossa voi käydä samalla tavalla muistamassa läheistään ilman omaan hautapaikkaan liittyviä velvollisuuksia tai huoltoa.